Ehkä mä en tee itseni tarpeeksi selväksi. On mulle uutta, et tiedä sä et. Kuka täällä on pomone? Me voitais jatkaa riitely, mut ketä me huijaamme? Jumaluuteni on humaluuteni, onko asia selvä? Tarpeeks kiire ei johdatus oo. Et voi sä huutaa, jos susi kattoo. Miks korteillas et elä voi, jos niitä et voi muuttaa? Ehkä nyt näet, et hieno teltta, tää on ainut paikka, missä tuutte pysymään. Joten totuus on tää, jo ymmärtäkää, et kuka showta pyörittää. Nyt sua sattuu! Täällä hän paukkuu! Vau, mikä shokki! Nyt loppuu sun retki! Mä oon teidän valtias, joten pidähän malttias! Mikä olo? Käytetty olo? Onpa sääli! Onneksi olkoon ystävät mun! Lava tää ei oo enää sinun! Parhaasi päälle pistä, sillä pysäyttää en voi nyt. Tuu nyt kun me pelataan, aivonen mun nyt tulee olemaan. Joten totuus on tää, jo ymmärtäkää, et kuka showta pyörittää. Yeah!